Hei ja tervetuloa seuraamaan uutta Maideita. Sen pidemmittä puheita hypätään ihan suoraan tämän Maiden pariin. Ja tänään oli tosiaan torstai ja me lähdettiin lomittamaan tonne Laurin vanhempien tilalle. Eli tosiaan mentiin navetalle 6 ja mä heräsin sinne noin 5:10. Tein siinä nopea aamutoimet. Otin kaikki kepparitarvikkeet mukaan, mitä mä tuun tarvitsemaan ruokingissani ja tällaista. Ja tosiaan sitten ajettiin tonne Laurin vanhemmille silleen, että oltiin sitten 6:00 siellä navetalla tekemässä aamunavetta. Ja me tehdään yleensä niin, että mä hoidan niinku tämän vasikkapuolen. Eli kaikki vasikoiden ruokkiminen, juottaminen, siivoaminen ja tällaiset. Ja sitten mä menen auttelemaan lopussa tonne pihaton puolelle, eli niiden aikuisten lehmien kanssa sinne vähän siivoamaan ja ajamaan viiveitä lypsyrobotille. Mutta joo, tämmönen aika perusaamu. Ei tapahtunut mitään sen kummallisempaa. Joskus 8 maissa päästiin sitten navetalta ja syötiin sitten siinä aamupala. Mä söin ihan paahtoleipää. Aamupalan jälkeen mä tein tässä jo vähän kepparitöitä, eli mulla oli tässä yksi tilaus pakattavana. Mä sain eilen illalla tämän tilauksen ja hän myös maksoi eilen illalla vasta aika myöhään. Niin mä en sitten ehtinyt kotona tätä pakata, jotta otin sen sitten tänne mukaan ja pakkasin nyt aamulla, jotta saan sitten käydä heittämässä sen postiin. Eli otetaan tässä vielä päikkärit ja sitten mä lähden kurikkaan. Mun pitää viedä mun vanhat talvirenkaat sinne, koska mä ostin uudet, niin ne sitten vaihtaa. Ja katsoo sitten, että miten paljon mulla jää siellä aikaa. Voi olla, että menen sitten käymään mumman työnä ja tietysti postissa ja kaupassa. Mutta ensin nyt otetaan tässä päikkärit. Kello oli 12, nukuttiin tässä tosiaan päikkärit aamupalan jälkeen. Ja nyt mä sitten lähden kodon kautta, hain sieltä vähän lisää materiaaleja. Mulla on etsyyn tullut 4 tilausta tässä tämän aamun aikana. Niin hain sieltä pakkaan muutaman tilauksen ja otan sitten sieltä materiaalia joukkoon. Ja sitten mä käyn kurikassa tosiaan viemässä noi vanhat talvirenkaat, jotta saavat sitten asentaa uudet talvirenkaat siihen. Ja sitten käyn tosiaan jo postittamassa jotain paketteja, jotka pystyn tänään postittamaan. No niin, ja pikapysähdys tässä kotona. Tulin tosiaan hakemaan näitä materiaaleja. Eli tilauslistalla on yksi riimunnaru. Sitten olisi korvahuppu, beikemusta, mustat langat mulla jo oli mukana. Sitten mulla oli yhdet myyntiohjat. Mä luulin, että mulla on nämä jo valmiiksi tehtynä, mutta mä olenkin just myynyt ne. Eli mun pitää tehdä ohjat, ja ne menee sitten tän näyttelyriimun kanssa. Jotta en nyt saanutkaan täällä pakata mitään, mutta otan nämä materiaalit mukaan, niin saan sitten tehdä nämä. Ja kissa oli täällä riehunut jotain. Täällä on pelikortit mystisesti räjähtänyt ihan itsestään. Kissa ei tiedä asiasta mitään. Niin, et tiedä yhtään mitään asiasta. Hyökkäskö ne sun kimppuun? No niin, kotona käyty. Pikavisiitti vaan siinä, nappasin materiaalit mukaan ruokinkissa ja siivosin ne pelikortit sieltä lattialta. Mä tulin käymään tässä välissä mumman työnä. Juteltiin siinä ja juotiin kahvit. Ja sitten joku noin 45 minuuttia meni, niin sitten tuli viesti, että saa hakea ne renkaat. Ja alkoi tällainen kiva kaatosade. Kävin sit vielä postissa ja nopeasti kaupassa. Nyt mä vien sitten Ilmajoelle vanhempien työn noin renkaat säilytykseen. Ja sitten mä ajelen takaisin tonne Laihialle. Ehdin varmaan siinä hetken aikaa tehdä vielä jotain kepparitöitä, ennen kuin sitä pitää iltanavetalle. No niin, renkaat ja laskut käyty heittämässä tuohon vanhempien työ. Ja ehdin sinä samalla vähän maikata kissoja. Mä justiin ulkoilemassa vaikka sato vettä. Ja nyt mä sitten tosiaan ajan sinne Laihialle. Ja jos ehdin, niin teen jotain kepparitöitä ja sitten iltanavetalle. Ja sit kun mä tosiaan tulin tänne takaisin, niin mulla ei ihan hirveästi jäänyt aikaa ennen kuin pitäisi iltanavetalle. Mulla jäi vain noin 30 minuuttia. Joten mä tein tämän tilausriimunnarun, jonka mä olin saanut etsissä. Ja sitten mä myös aloitin tekemään noita ohjia, eli leikkasin ton tekonahan valmiiksi. Näistä tulee ihan yksipuolista tekonahkaa. Ja mä kiinnitän sitten vasta myöhemmin noi klipsut, koska mä en nyt ehtinyt tässä vedessä alkaa kuumaliimailemaan. Ja aloitin sitten vähän jo tätä tilauskorvahuppua, joka tulee tosiaan peikästä villalangasta. Ja tähän tulee sitten mustat reunat. Niin aloitin tätäkin jo tässä vähän virkkaamaan. Ja jatkan sitten navetan jälkeen. Ja alun perin oli tarkoitus tehdä tästä vaan niin kuin yhden päivän ajalta oleva My Day, mutta koska tänään oli aika paljon tällaista niin kuin ympärinsä ajelua, mä ajoin yli 100 kilometriä tänään ja oli niin kuin odottelua siinä välissä. Ja niin kuin en oikein ehtinyt tehdä mitään kepparitöitä tänään muuta kuin muutamat varusteet ja sitten postittaa yhden tilauksen, niin mä tuun ehdottomasti jatkamaan tätä My Dayta, tai tuleekohan tästä nyt sitten ehkä My Weekend, katsotaan nyt vähän. Joku tällainen muutaman päivän ajalta oleva, koska kuitenkin tää on keppihoskanava, niin mä haluan jotain keppihosaiheista sisältöä tänne. Ja tää ensimmäinen päivä nyt ei ollut ihan niin kepparipainotteinen, mitä mä olin ajatellut, koska tosiaan meni vähän kauemman tossa päivällä noiden asioiden hoitamisessa. Ja sitten illalla mentiin 16:30 iltanavetalle. Samat perusaskareet taas. Ei tälläkään kertaa oikein mitään ihmeellistä. Ja iltanavetan jälkeen sitten, jossain kohtaa mä siirryin tuonne alakertaan, jatkoin siellä hupun virkkaamista. Ja alettiin sitten pelaamaan tuollaista jotain Star Wars-peliä Laurin kanssa.
Sitten kesken pelailujen Laurin piti käydä tekemässä ope, eli ruokalehmille, ja jakamassa se. Niin mä otin pienen tauon ja tein sitten noi tilausohjat valmiiksi, eli niissä oli enää niin kuin mun tarvii kuumaliimata vain noi niin kuin kasaan. Ja sitten pakkailin tuossa muutamat tilaukset, jotka oli nyt valmiina. Eli nämä ohjat meni tuollaisen näyttelyriimun kanssa, ja sitten toi riimunnaru oli myös valmis, niin pakkasin sen. Sitten mentiin jatkamaan vähän pelailua. Pelattiin toi peli loppuun ja mä myös virkkasin korvahupun loppuun ja otin tässä vähän iltapalaa. Tuolla ei oikein ollut mitään jääkaapissa, niin otin nakkeja juustolla ja sit jotain tällaista grillisalaattia. Tämmönen iltapala. Sitten kun saatiin pelit pelailtua, niin mentiin nukkumaan. Kello oli jotain noin keskiyö. Hyvää huomenta, päivä 2. Mentiin 6 aamunavetalle. Tänään oli tällainen aika kostea sumuinen keli. Ja kaikki perusjutut taas tehtiin. Mä hoidin lähinnä noin vasikat tuolla. Silittelin kissaa ja sitten menin myös auttelemaan pihaton puolelle, kun sain ns. Omat työt tehtyä. Aamunavetalta päästiin joskus 8 maissa ja tietysti sitten otettiin päikkärit ennen kuin lähden kotiin tekemään töitä. No niin, ja kello on 11. Nukuttiin tuossa tosiaan päikkärit aamupalan jälkeen. Aamupalaksi oli perustaas paahtoleipää. Nyt mä sitten menen käymään kotona. Mun pitää siellä tehdä muutamat tilaukset ja pakata ne. Muun muassa Velboa-tilaus ja sitten oli yksi toinen riimunnaru. Niin teen ne ruokilissuja sitten käyn postissa. Tein tässä tilausriimunnarua. Ja kissa äsken maukui oven takana, että hän haluaa tänne sisälle ja nyt se sitten haluaa ulos. Kuule, nyt on hetken ovi kiinni, kun mä pyörittelen tämän. Voi kauhia paniikki. Oot sä kyllä hassu. Mulla ei ole kameraa nyt täällä kotona, mutta kuitenkin teen tällä hetkellä korvia tähän korvahuppuun. Toisen jo ompelin, toinen pitää vielä ommella ja sitten ompelen ne kiinni. Pakkasin tuossa noita tilauksia, eli se violetti riimunnaru, jonka mä tein, ja sitten yksi Velvoa-tilaus. Ja sitten olisi vielä tämä korvahuppu pakattavana. No niin, kello on 3 ja mä nyt vasta olen lähdössä takaisin tonne. Tuli vähän suunnitelmien muutosta, tosiaan tein tuossa kotona noin kaikki tilausvarusteet ja pakkasin ja sain myös yhden varustetilauksen ohjille, niin tein ja pakkasin myös ne siinä. Ja sitten mun piti lähteä Vaasaan hakemaan Laurille vähän jotain lautapelijuttuja. Niin piti tosiaan käydä Vaasassa asti. Ja kävin sitten siinä samalla vähän kahvilla. Tai no, otin smoothien ja palan mutakakkua. Sitten kävin tuossa Laihilla postissa ja kaupassa. Ja nyt sitten on ajelemassa takaisin. Ehkä hetken aikaa ehdin jotain kepparijuttuja tehdä ennen kuin sitten pitää mennä iltana vetelle. Mutta ihan hirveästi ei tänäänkään jäänyt aikaa. Jotta joo, tänäänkin tällainen hektinen päivä, ei ihan mennyt suunnitelmiin mukaan. Niin joo, ja sitten mulle oli myös postiin tullut paketti, niin mä myös hain sen samalla. Siellä pitäisi ainakin mun tietääkseni olla lisää kunnostuskeppareita. Kello on 3:30, selviryin tänne takaisin. Ja nyt mä sitten syön kinkkujuustopalatangin ja juon tämän smoothien lopun. Katsotaanpa sitten, että minkälaisia heppoja mulle lähetettiin tällä kertaa kunnostukseen. Eli tosiaan sain muutaman uuden kunnostusprojektin. Nämä näyttäisi molemmat olevan suuttomia. Toinen on ihan tällainen niin kuin normikokonen ja toinen on sitten tällainen miniponi. Mitä mä kuvia näistä sain, niin mä jotenkin oletin, että tämäkin olisi niin kuin edes niin kuin ponikokonen, mutta on kyllä ihan miniponi. Mutta ei se mitään. Tämäkin on ihan söpö ja onnistuu kyllä kunnostaa ilman muuta. Kuten näette, niin tämä karva on vähän molemmissa tällaista huonoa ja tämä on aika huonosti täytetty tämä kaveri. Ja sitten täältä huomataan, harja ei ole mitenkään parhaasti kiinnitetty kummassakaan näistä. Sieraimet on vähän kummallisen malliset. Silmät on ihan ok. Korvat näyttäisi olevan ihan hyvin kiinni, mutta tällä on ehkä vähän liian isot korvat. Ja nämä sieraimetkin on kyllä aika pienet. Ja onhan noin silmätkin ehkä pikkusen liian pienet. Mä en nyt ala tosiaan näitä tekemään. Avasin vaan tämän paketin, niin menee sitten pienempään tilaan nämä. Mä en tiedä, missä kohtaa mä näitä aloitan. Mulla on vielä muistaakseni 3 kunnostusprojektia siellä kotona, jotka mun pitäisi tehdä ennen näitä. Ne on ottanut jo siellä aika kauan, niin teen ne varmaan ennen näitä. Mulla on ehkä tässä vielä 1.5 tuntia aikaa ennen kuin pitää sinne navetalle. Niin mä ajattelin ainakin aloittaa näille 2 miniponille harjaa. Elikkä tälle tulisi ihan valkoinen harja ja tässä tulee zebra, niin tässä tulisi sitten valkomusta harjaa. Niin mä voisin aloittaa tällä valkoisella harjalla. Mutta joo, mä nyt ainakin aloitan vähän tätä valkoista harjaa tässä. Teen niin pitkälle kuin tässä nyt ehdin. Niin ja tää laikukas on tosiaan tilari ja sitten toi zebra on heinäkuun ensimmäinen myytävä. Puoli 5, ei muuta kuin töihin, elikkä iltanavetalle. Mitäs Ledi? Onko sä yksin täällä ulkona? No hei. Vähän kurja sateinen keli.
Täällä on tällainen varkairaukka tippunut jostain. Pandoran pesupalvelu. Lantakolaa pitää niinku pestä siinä. No onko herkullista? Nam. Tänään oli vähän enemmän viiveiden odottelua tuossa loppuvaiheessa, niin harjailtiin sitten muutamia lehmiä siinä. Tässä rangerina otti harjauksesta. Sitten iltana tämän jälkeen mä viimeistelin tämän laikukampanjan harjan. Ja sitten mä aloin tekemään tuolle seepralle harjaa. Elikkä seepralle tulee tosiaan pystyharja, ja mä teen siitä vähintään 2 rivisen. Että siitä tulee sitten tarpeeksi paksu, ja se pysyy pystyssä. Mä en täällä pysty viimeistelemään tätä harjaa, mutta kuitenkin teen harjan niin kuin valmiiksi, ja viimeistelen sitten kotona. Seepran harjan jälkeen mulla oli vielä nämä 2 vaaleanruskeita tilaria, joille piti tehdä harjat. Aloitetaan tästä velboa pikkuponista, jolle tulee tällainen lyhyt ruskea harja. Tässä on velboponin harja viimeisteltynä. Ja kuten näette, se on tällainen tosi lyhyt, eikä oikein meinaa niin kuin pysyä kunnolla. Sitten kun oli pikkuponien harja valmis, niin tein vielä tolle karvakangas miniponillekin harjan. Tästä tuli muistaakseni 15 senttiä pitkä ja vaalean ruskeasta mohairista. Näiden harjojen tekemiseen ei mennytkään hirveän kauaa, koska nämä oli melkein kaikki miniponeja, niin ne on mukavan nopeita tehdä. Ja tässä sitten vielä tän karvakaverin harja. Sitten pieni pelailutauko. Pelailin puhelimella summonesvarsia. Sitten vielä tekstittelin ensi viikon videota jonkun verran. Tää oli toi myytävien esittelyosa 6, joka lienee jo julkaistu ennen tätä maideita. Niin tekstitin sitä tossa joku noin 1,5 tuntia ehkä. Mä en muista näytinkö mä tai kerranko mä vielä tästä tilauskorvahupusta. Mä sain justiin tämän tilauksen, kun mä olin jo niin kuin lähdössä ovesta ulos. Mulla oli jo kengät jalassa ja sitten mä vielä varuus katsoin etsin. Ja sinne oli sitten tullut yksi korvahupputilaus vielä. Eli tää on musta korvahuppu mustalla reunaa, sitten tulee mustat korvat. Tässä nyt sitten virkkailin tämän. Seuraavaksi mä leikkaan korvat ja sitten umpelen sen kasaan, jotta saan postittaa seuraavan kerran, kun käyn kotona. Ja voi olla, että menen sitten vasta niin kuin ylihuomenna taas käymään kotona vähän postittamassa. Niin, ja nappasin tosiaan sitten tämän yhden myyntihäpän myös malliksi mukaan, koska mun pitää ottaa sitten vielä myyntikuva tästä valmista hupusta, koska mulla ei ole ennen täysmustaa vielä tilattu. Mut joo, tää on nyt tosiaan tässä hevosen päässä muotoutumassa. Seuraavaksi mä sitten leikkaan korvat. Tässä sitten vielä tää valmis korvahuppu. Toki tää klippi on otettu sitten seuraavana päivänä päivänvalossa. Viimeinen asia, mitä sitten tein ennen kuin mentiin nukkumaan, niin mä leikkasin merkit näille 2 tilarille. Tälle pikkuponille tulee tähti, ja sitten sille karvakangas miniponille, niin sille tulisi mallikuvan mukainen läsi. Jotta leikkaillaan näin merkit tästä vielä, ja sit mä laitan vielä nuppineuloilleen kiinni. Mutta kello on aika paljon, niin en usko, että vielä tänään ompelen ne, vaan jää sitten jollekin muulle päivälle. Ja sitten taas joskus noin keskiyöltä mentiin nukkumaan, ja siinä olisikin sitten tämä my day. Vähän tällainen erilainen tällä kertaa. Aika paljon autoilua tuli tässä ja kulkemista muutenkin. Mutta joo, eipä muuta kuin kiitos katsomisesta. Muista jättää kommentti, tykätä videosta ja tilata kanava. Ja jättäkää ihmeessä videoehdotuksia tuonne alle, että mitä haluaisitte nähdä. Joten ei muuta kuin ensi videoon. Moi moi!